Florida Panthersin kärkivaraus vuodelta 2013 on kantanut C:tä rinnassaan jo 6 kauden ajan. Viime vuonna Alexander Barkov johdatti ryhmänsä ensi kertaa Stanley Cupin finaaleihin, mutta Vegas Golden Knights pilasi tamperelaisen haaveet kannusta. Nyt käynnissä on uusi työntö ja entistä vahvempana. No varmasti kokemus auttaa aika paljon. Käytiin läpi tämä sama homma viime vuonna ja opittiin tosi paljon ja otettiin talteen. Ja tietysti ei, viime kausi ei päättynyt silleen, miten olisi toivottu, mutta opittiin tosi paljon ja otettiin kaikki mukaan tähän kauteen. Ja nyt tässä ollaan uudestaan finaaleissa ja halutaan ottaa se seuraava askel. Juhannuksen venyvä kausi on pelaajistolle raskas ja finaalipaikan uusiminen on sarjassa harvinaisuus. Panthers on kuitenkin ollut koko kauden yksi suurimmista mestarisuosikeista, eikä ote ole lipsunut juuri missään vaiheessa. Joukkue on vain parantanut otteitaan kevään edetessä. Nauttinut tosi paljon, nauttinut tästä matkasta ja kuinka kovasti pitää tehdä hommia. Ja tärkein on se, että pystyy nauttimaan, ettei ole semmoista, että jos hävitään yksi peli ja menee heti päätyynyn alle, ei tästä tule mitään tämmöistä. Se on vaan niin kuin yksi osa tätä matkaa, että siitä pitää vaan nousta ja tehdä vielä kovemmin hommia. Ja sama homma kuin voittaa pelejä, niin ei voi nousta liian korkealle pilviin, että pitää itsensä maan tasalla ja keskittyä seuraavaan peliin. Et se on ollut hieno matka ja on nauttinut tosi paljon. 28-vuotias kapteeni on tuore kaksinkertainen selkävoittaja ja hyllystä löytyy myös sarjan herrasmiespelaajan palkinto. Nyt Barkovilla on mahdollisuus siihen kaikista kirkkaimpaan. Hän olisi ensimmäinen suomalainen, joka saisi kunnian nostaa Lord Stanleyn maljan joukkueen ensimmäisenä. Niin vertailussa on meillä tänään Alexander Barkov on Connor McDavidia vastaan, ja kuten tuossa puhuttiinkin aiemmin, niin ehkä ensimmäinen erä Barkoville meni erittäin hyvää suorittamista, ja hän oli se Floridan kenttäpelaajista, joka siellä otti hommaa haltuun. No joo, näissä tuloksissa, mitkä tässä on, niin se meni Sassalle, mutta kyllähän McDavid oli aika dominoiva pelaaja, vaikka se on nyt 5-5 pelisyyden pakkasella. Että kyllä siellä on nyt sellainen flow päällä, että hän haluaa yrittää ratkaista tätäkin peliä. Tässä vielä tämä maali, mutta muutenkin Barkovilla oli ylivoimalla, oli tontin tynkää, jakoi eteenpäin, oli niitä kiekoristoja sekä hyökkäyspäässä että sitten omissa selvitteli tilanteita. Sitä tuttua Barkovia nähtiin. No joo, tässä on tätä ylivoimaa, että kyllä ne oli käynyt todella hyvin läpi tätä, että millä tavalla Edmontoni paineistaa tuolle tuo hyökkäjä ja tiskee tuonne alas ja ne kierrättää tuolta kautta ja on avut tosi lähellä. Tässä huomataan, että tuo laituri lähtee tuosta paineesta, niin Barkovi oli heti siirto valmiina ja sitten Verhaatse vielä painottomalla puolella tulee. Tässä huomataan, kuin nopeasti nämä on 3 syöttöä tuli tuossa. Niin nämä sai hyvin niin luotua todella nopealla syötöllä tuon laadukkaan tuonne painottomalle puolelle tuon maalipaikan. Ja tässä on sitten tätä Barkovia, tämmöinen tamperelainen taskuvaras siitä. Se vaan ryösti McDavidiltä kiekkoa, jos tuolla olisi ollut Reinhardt pikkasen enemmän hereillä, että se kiekko tulee, niin se olisi ollut läpi tuosta. Kyllä siinä erän lopussakin nähtiin, kun oli oman pääaloitusta, missä oli eka Bennettit vastaan, tämä McDavid-Draisaitl-duo. Siitä ei tullut mitään. Piti laittaa ottaa edet pois, pistää Barkovin porukat tilalle. Okei, se nyt päättyi siihen, että Verheikin otti sen hölmön korkeamailla jäähyn, mutta kyllä saa taas omissa ottaa aloituksia tuo ketju. Joo, tässä kun tullaan näihin matchappeihin, niin ilmeisesti Paul Morrison haluaisi, että aika paljon Barkovia ainakin lähtökohtaisesti pelaisi McDavidia vastaan. Mutta nyt kun huomattiin, niin myös Edmontonin valmennus reagoi sillä tavalla, että ne peluttaakin nyt jo McDavidia tuossa ensimmäisessä erässä taisi olla yli melkein 10 minuuttia. Niin kyllähän kun tämä on pitkään juoksu, ottelusarjaa pelataan, niin Paul Morrison haluaa, että pystyisi kaikki ketjut tasaisesti pelaamaan, lähes tasaisesti. Hei, jos me Barkovista otetaan vielä kiinni yleisesti näistä pudotuspeleistä. Tässä nähdään kaiken näköisiä edistyneitä tilastoja, peliajat, aloitusprosentit kiekoriistoissa, kärjessä hyökkääjistä. Kyllähän kaiketi on pelannut elämänsä pudotuspelit tähän mennessä. No joo, mä palaan viime vuoteen. Mä pääsin olemaan paikan päällä ja viimeisen pelin jälkeen Sassan kanssa päästiin juttelemaan. Kaikki oli häipynyt kopista, koska siellä oli vähän hiljaisempaa, koska voittajat juhli Vegasin kopissa. Niin 10 minuuttia Sassan kanssa päästiin juttelemaan, niin silti
silmistä näkyy, sen olemuksesta näki, hänellä on tieto, minkälaisia korjauksia hän alkaa välittömästi tekemään, jotta hän on seuraavana vuonna valmis. Ja hänhän ei ole vielä pyttyjä nostellut, vaikka on 28-vuotias. Niin hän tiedostaa sen, että nyt, jos koskaan, niin hän haluaa voittaa tämän pytyn. Ja kaikki hänen tekemisensä viittaa siihen, että häntä kiinnostaa vain ja ainoastaan Stanley Cupin voittaminen.